Mitä mä teen huomenna? No, huomenna mä teen aamupalahommat. Sitten, no ennen sitä mä puen päälle. Mä sitten ajattelin kuulla musiikkia. Sitten mä tän katsoa loppuun tuon Risto Räppä ja Yöhaukan elokuvan loppuun huomenna. Mä katsoin sitä tänään matkaan, mutta en jaksa enempää katsoa, kun menee liian myöhäiseksi. Sitten mä ehkä näen kavereita. Täytyy katsoa.